Vittu, kun tää nyt teki taas tän, että hävis täällä päivityspaketin. No vittu, asenna kaikki. Ei voi käyttää. Nyt antaa mennä. Selvä. Käynnistäkää nyt sitten uudestaan. Vittu, tää on muuten oikeesti tää touhuni. Päivitä. Siis eiks täällä näytös sitten näy mitään, saatana, kun tää nyt tässä jotain tekee. Lähti käynnistymään. Katotaan nyt, lähteekö tää päälle. 27 megaa. Paljonkohan tällaisen käyttöjärjestelmän koko muuten on, mikä täällä rallattaa tässä Samsungissa? Ja kuinka kauan tää nyt tässä tätä asentaa? No, antaa sen nyt sitten asentaa. Kyllä tää vähän hölmöltä vaikuttaa, että koko aika. Tää on nyt vittu, onks tää nyt kerennyt mulla olla kuinkahan kauan keväällä, kun mä tän tilasin. Niin nyt on tässä jo saatana. Onks tää nyt toinen kerta, kun pitää päivitellä? Ja nythän sinne päivitellään tietysti uusimmat vakoiluohjelmat, että pystytään entistä paremmin kyttäämään käyttäjää. Tää on niinku periaatteessa, ei se mua silleen haittaa, mutta onhan toi nyt oikeesti vittu törkeetä, että nää kyttää käyttäjiä. Saatana. Google vittu kyttää. No mulla tuskin on mitään merkitystä, kun mulla ei varmaan kauheasti ole Oliks tää muka tässä? Minusta nyt tuntuu kummalta, jos se noin nopeasti päivitti, saatana. Jos jossain tässä puhuttiin kolmesta päivityksestä. Katsotaas. Kyllä se vielä jotain siihen haluaa tehdä. Ja tekeekin. Tekeekin siinä vielä. Optimoidaan sovellusta. No, antaa sen nyt siinä rallatella rauhassa. Jätetään se siihen vittu rallattelemaan. Kyllä kai se siitä vielä heräilee. Päivitys on päivän sana. No tos kohtaa mä kyllä päivittelen, mutta noit Windowsia mä en kyllä perkele omiskoneessa, niin on niin monta kertaa jäänyt saatana, milloin ei toimi joku sovellus ja milloin mitäkin paskaa tapahtuu, niin en nyt ihan kauheasti viitti sitten enää päivitellä. Kas, heräskö se henki? Kyllä se näillä näkymin heräili henki. Joo. Eihän siinä mitään. Kyllä mä enemmän mä luotan tähän kuin vittu noihin Microsoftin juttuihin, että eiköhän tää ollut tässä taas. Kiitos päivityksestä.